Moikka! Minä olen Jennifer. Ja mä oon Jenna. Ja tänään me tehdään paras kaveri haaste. Siihen tarvitaan kananmunia. Sitten me kysytään kaverilta kysymys. Ja sitten jos hän vastaa väärin, mä saan rikkoa sen päähän kananmunan. Ja jos se vastaa oikein, niin se saa rikkoa muun päähän kananmunan. Ja sitten, joo. Ensimmäinen kananmuna. Mikä on mun iskän nimi? Mä en muista. Oot sä kertonut sitä mulle? Joo. Ootko? Joo. Aika kauan mä saan aikaan kananmunan päähän. Ota. Haisee. Mä mietin, jos sun äitin nimi on, mä en muista sitä. Joo, no, mä en muista. Tulee. Niin, nyt se menee. Sun viimeiset sanat. Okei. Sun paikan päällä. Ei ollut hyvä. Ei muun vuoro. Nyt mä kysyn. Mikä on mun iskän nimi? Niko. Mä yritän vielä. No yhden kerran saat vielä, jos ei mene oikein, niin se kanssa. Mä räjäytän samalle tämän päähän. Jussi. Ei ole. Noniin, pysy paikoillaan. Pitää pysyä, kun minäkin pysyn. Ei mun tarkoitus ihan noin kovasti. Hyvä. Täällä on ihan märkänä. Mun kana on munassa joka paikka. Kuinka monta kilsaa Tallinnasta oli se paikka, missä mä asuin Virossa? Siis miten pitkä teiltä oli Tallinnaa? Joo. No se... 22. 40. Pää ylös. Odota nyt. Viimeiset sanat. Apua. Mikä mun pienimmän veljen nimi on? Pieni sisko. Se oli veli. Aara. Väärin. Ei! Se on Aaro. Aika lähelle. Tosi hyvä. Koska? Sillä on niin hyvä muisto. Oi. Älä, ei mä tee niin! Hyvin meni. Noniin. Sitten sun vuoro. Okei. Tää lattia on ihan kananmunia täällä. Jami! Jami. Mun veljen toinen nimi. Sä sanoit sen eilen. Ota. Karl. Mikä sen toinen nimi oli? Oikeesti apua. Karl. Henrik. Karl Erik. Ei! Ei muuta! Mulla ei oo toisia hausia. Mun vanhimman siskon nimi. En mä muista. Arvaa ees jotain. Sun pitäis antaa minulle vinkkejä. No, seuraavalla kerralla mä saan vinkin. Se alkaa N:llä. Nelli. Miksi teet niin? Mun Viron paras kaverin nimi. Millä se alkaa? A. Mä en muista. Alice. Aurelia. Ota kädet pois. Oikeesti. Tiedän, tosi
tosi hyvän kysymyksen. Mikä Lauran toinen nimi? Kristiina! Anna nyt se muna! Ai paska. Ai, se sattu! Minkä numero sain matikan kokeesta? Milloin? Oot sä edes kertonut? Joo. Ootko varma? Joo. Kerroin kaikille. Olinko mä silloin koulussa? Joo. 9,5. Heti. Sattuu. Oi. Joo. Mikä lähikauppa siinä meidän lähellä on? Siellä sä oot käynytkin. En oo. Sä oot kuullut. Kysy nyt helppo kysymys. Se on helppo. Mä oon kysynyt sulta jo niin monta helppoa kysymystä, että... Mä vihaan sua. Nyt me lähdetään suihkuun. Joo. Tosi nopeasti. Laittakaa peukkuja ylös, jos tykkäätte ja kommentoikaa mitä tykkäätte ja joo, kommentteja vaan. Ja laittakaa subscribe. Noniin. Heippa! Heippa.